tulee kaverikin näin. Täällä puhajuilla heilu sinne. Kattokaa millä tää meni vene äsken. Tekee ne uimareilu. Osaatko uida? Osaatko uida? Tää heilu tälle. Niin, hyppäsin pyörän selkä pitkästä aikaa. Kalaa menos pyörällä. Kattoo tonne jokin törmälle, onko siellä mitään. Oho. Huollon puutteessa, Jarno. Ihan selvästi. Komiat on asfaltit täällä ainakin. Se on paha päästellä. Ei oo mitään sähköavusteista. Kello kalle. Soihan se hienosti. Ei mitään matka. Mennään pelipaikoille.
pitäisikö vene vai? Siellä tulee kaverikin. Täällä huojuu ja heilu se menee. Kattokaa millä tää meni vene äsken. Tekee nyt uimareisu. Osaatko uira? Osaatko uira? Tää heilu tällä. Niin, kyllä. Kato sieltä lukee kalan. Käyttää millain kuhaa sulla. Sä et uskaltanut tonne jättää. Elomaa. Niin on mullakin, mutta aina kun mä vien kalan tonne, niin mä vaihdan sieltä uistimaa. Ei mutta kun mä yritän. Alkaa just satama. Joo. Kaikki koululaisetkin tuli tänne taas. Heti kun koulu alkoi. Tuolla on muuten suihkuun lähdekin, jos ette ole huomioon. Mitään kuulukkaan. Joo, saat vielä riisu.
Ennen kuin menee tuonne pikkupahti ohitte. Niin. Tuolla menee venhon. Nyt se vasta innostui. Tuli sekin nyt oristeet, että tässä on kala. Jännä juttu. Miksi mä sitten ajan aina 50 kilometriä? Tästäkin saa. Nyt on halpaa kilohintaa, kun polkupyörällä tulee. Niin. Ja se siellä alla kyttää. Ja mulla on nyt niin komia, että se kumma jos ei tuu. 20 senttiä, kun saisi pitemmälle heitetty. Niin. Joo, kauhea. Tultiin tänne syömään, kun ei tullut muuta kuin alamittaisia kuhia. Ja kaljalla alas, kun riistaa. Tuolla vähän jotakin peurapihviä. Tuolla. Tämä on sitä elämän vettä. Muistakaa syödä hyvin.